Huikkuhan on aina ollut WWF tai kuluttajan kalaoppaa vihreällä listalla ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan aina suositeltu sitä kuluttajille syötäväksi. Muikku on tämmöinen pienikokoinen parvikala, lyhytikäinen, tehokkaasti lisääntyvä kala, joka osassa niin kuin Suomen vesiä on jopa alihyödynnetty. Et silakka ja muikku on varmaan semmoiset, mitä eniten voi suositella kuluttajille. Ja jos ajatellaan, että miten sitä muikkua sitten suomalaisten kalapöytään saadaan, niin troolikalassa on kumminkin se tehokkain tapa ja ehkä kohdennetuin tapa sitä pyytää. Kuten kaikessa kalastuksessa, niin oikeastaan niin siinäkin on mahdollisuus kumminkin sivusaaliiseen. Ja välillä kiinnitetään enemmänkin huomiota siihen, just, että näitä varsinkin lohikalojen poikasmuotoja niin troolauksen yhteydessäkin saaliiksi joutuu. Troolikalastustahan on aika paljon kritisoitu just tämän kestävyyden näkökulmasta. Muun muassa siinä mielessä, että siinä mahdollisesti otetaan aika suuria määriä. Vaelluskala on taimenen ja järvilohen poikasia. Ja nykykalastuksessa, kun käytetään näitä nostureita esimerkiksi, jolla se saalis nostetaan kannelle, niin kalat voi tietysti joutua siinä aika tiukille, samoin kuin jäävesi jäähdytyksessä. Että siinä mielessä niin näitä asioita on hyvä pohtia ja selvittää. Uhanalaisen järvilohen ja taimenen pelastamiseksi tehtävä työ on viime vuosina lisääntynyt ja ymmärrys kestävän kalastuksen merkityksestä kasvanut. Kuten kaikkea kalastusta, myös ammattikalastusta tulee kehittää entistä valikoivampaan suuntaan. Suomen sisävesillä harjoitettavan muikun troolikalastuksen yhteydessä saatava sivusaalis on herättänyt paljon keskustelua. Nyt asiaan ollaan hakemassa uudenlaista ratkaisua. Hankeidea lähti liikkeelle tällaisissa kalastajatapaamisissa ja sitä ruvettiin työstämään, etittiin kommentteja maailmalta tällaista valikoivasta troolipyynnistä. Hankkeen kehittelyä tehtiin sitten kalatalousryhmän toimesta. Heti alussa todettiin, että kyseessä on kuitenkin niin iso ja laaja kokonaisuus, että siihen on haettava sitten rahoitus muista toimintalinjoista. Säleikköhanke nähtiin hyvin tärkeänä. Esimerkiksi meillä Pohjois-Karjalan ELY-keskuksessa, samoin kuin maa- ja metsätalousministeriö halusi tukea sitä. Tämä rahoitushan kävi läpi tämmöisen kansallisen raadin arvioinnin. Ja siellä tämä hanke sai ihan hyvät pisteet, hyvän kannatuksen. Ja sitä kautta me saatiin niin kuin lupa myöntää tälle hankkeelle rahoitus. Hakemuksen taustalla oli omistajilleen voittoa jakamaton kestävän kehityksen asiantuntijayritys Future Missions Oy. Yrityksellä oli taustaa sekä uhanalaisten lohikalojen hyväksi tehtävästä työstä että elinkeinojen kehittämisestä. Future Missions Oy otti vastuun projektin läpiviennistä. Kun me lähdettiin tekemään tätä työtä, niin me ensimmäiseksi etsittiin asiantuntijat, joiden kanssa me lähdetään etenemään. Me haettiin ammattikalastajia, pyydysrakentajia ja selektiivisten pyydysmenetelmien osaajia. Me löydettiin sellaiset ihmiset, jotka uskoivat tähän asiaan ja sitä kautta päästiin eteenpäin. Otetaan sinne vähän sinne oikealle 30 käyrälle ja nostetaan tuohon suoraan eteenpäin 40 haavan päälle. Kuultiin tällaista hankkeesta ja otettiin meihin yhteyttä, että kiinnostaako tällainen kokeilu lähti, voidaanko lohikaloja laskee roolista veoaikana poikkea ja voidaanko sillä parantaa ammattikalastuksen edellytyksiä ja lupahommia ja saada niitä kiistoja pois. Det som jag som trolldesigner har som uppgift här så det är det att få till stånd såna här tekniska lösningar som fungerar och också såna att man i fortsättningen får praktiska grejer till stånd som fiskarna upplever att det här är lätt att använda. Och jag tror att det finns alla möjligheter för det här för att tidigare så har man ju också bland annat i norra Sverige gjort liknande lösningar på siklöja där man visserligen gjorde tvärtom på det sättet att man sorterar ut med såna sorteringsrister småfisk, mindre fisk från den större fisken. Och det där lyckades bra och man har fått mycket fina resultat med såna här lösningar. Selvä. Sitten on yksi kamera vielä käytettävissä, niin voisi olla ehkä siellä ritilän takana. Kyllä, pitkään olla ritilän takana. Meidän pitää saada sitä kuvaa, miten ne kalat käyttäytyy tässä ritilässä. Meneekö ne läpi ja miten se toimii? Sehän meillä on ollut ongelma, kun ne tähän pyörimme. Eli yksi kamera pitää olla kuvata tuolta koko tämä tapahtuma.
Jotta eri kalalajien käyttäytymistä troolin sisällä pystyttiin luotettavasti seuraamaan, tarvittiin veden alla toimiva videokuvausjärjestelmä. 4 valoherkän vedenalaiskameran ohjaamiseen vaadittava laitteisto sijoitettiin vesitiiviiseen laatikkoon, jota vedettiin trooliin kiinnitettynä kalastusalusten takana. Tällä tavoin veden alla tapahtuvia ilmiöitä pystyttiin seuraamaan reaaliajassa kalastusalusten kannelta käsin. Kun me lähdettiin kehittämään tätä Suomen sisävesille soveltuvaa ratkaisua, niin me käytiin läpi näitä ulkomailla kehitettyjä toimivia menetelmiä. Ja me sieltä poimittiin valittuja ideoita, joiden kautta sitten lähdettiin etenemään. Ja heti ensimmäiseksi me kokeiltiin sellaista menetelmää, että ritilän kautta ohjataan kalat ulos. Eli käytännössä, jos kala tulee täältä, se ritilä ohjaa sen suoraan ulos troolista. Ja pienempi kala tulee sen ritilän läpi. Ensimmäiset koekalastukset suoritettiin Saimaan haukivedellä. Testiryhmä odotti jännityksellä, kuinka eri kalalajit käyttäytyvät lajittelusäleikön kohdatessaan. Nopeasti kävi kuitenkin ilmi, ettei ratkaisu toiminut toivotulla tavalla. Sen sijaan, että lohikalat ohjautuisivat säleikköä vasten ja sitä kautta ulos troolista, kuviin saadut taimenet välttelivät lajittelusäleikköä ja uivat huolettomasti sen etupuolella. Tässä vaiheessa me sitten palattiin suunnittelupöydän ääreen miettimään, kuinka tämä ongelma ratkaistaan. Ja näitä videoita läpikäymällä todettiin, että lohikalat uivat tämän lajitteluritilän etupuolella. Ja tämän perusteella me sitten päätettiin kokeilla sellaista uudenlaista ratkaisua, että siirretään tämä lohikaloille tarkoitettu poistumisikkuna noin metrin verran tämän ritilän etupuolelle. Tehtyjen havaintojen perusteella kehitettiin eri kalalajien välisiin käyttäytymiseroihin ja erilaiseen uintivoimaan perustuva lajittelutapa. Troolin rungon ja perän väliin sijoitetaan niin sanottu lajitteluvälikappale. Välikappaleen sisällä sijaitseva lajittelusäleikkö päästää muikut lävitseen, mutta estää suurempikokoisten lajien päätymisen troolin perälle. Välikappaleen yläpintaan on sijoitettu lohikaloille tarkoitettu poistumisikkuna. Ikkunan suulle syntyy virtaus, joka estää muikkujen pakenemisen. Sisään tulevan virtauksen ja valon avulla lohikalat sen sijaan aistivat poistumistien. Uudenlaista teknistä periaatetta soveltaen lajitteluvälikappaleesta rakennettiin erilaisia prototyyppejä. Ensimmäistä prototyyppiä kokeiltiin haukivedellä. Tavoitteena oli selvittää, toimiiko uudenlainen periaate myös käytännön kalastuksessa. Heti ensimmäisessä koekalastuksessa videokuviin saatiin 2 pientä taimenta. Aikansa välikappaleen sisällä uituaan ensimmäinen taimen ui ulos ikkunasta. Kehitystyössä oltiin otettu ensimmäinen merkittävä askel eteenpäin. Haukivedeltä saatujen hyvien tulosten jälkeen koekalastuksia jatkettiin uusilla vesialueilla uusien ammattikalastajien kanssa. Käyttöön saatiin myös lajitteluvälikappaleen uusittu kehitysversio. Tämä meidän kalastus perustuu tässä Saimaalla syksypyyntiin, eli kutumuikon pyyntiin suurilta osin. Ja pääasiassa se kala, mitä siinä tulee, niin se on syksyllä sitä muikkua, joitakin haukia, lahmoja, jopa säynäviä, joitakin lohikaloja. Se lohikalasaalis sivusaalina koostuu pääasiassa näistä istukkaista ja on hyvin verrannollinen siihen istutusmääriin, mitä on keväällä laitettu. Ne on vapautettu alamitat ja syksyllä varsinkin kun on vesi kylmä, niin ne on hyvin hyvä voimassana lähtenyt. Troolisäleikön kehittämishankkeeseen kalastaja suhtautuu ennakkoluulottomasti. Jos meidän puolelta voidaan uhanalaiset kalalajit tällä tavoin säilyttää, niin se sopii meille erittäin hyvin. Se ei ole meille mitenkään taloudellinen rasite tai mikään menetys, että tämän säleikon ansiosta pääsee vapauteen. Koekalastuksia jatketaan yövedellä.
Testijakson aikana yöveden muikku on hyvin pienikokoista, eikä se houkuttele ammattikalastajia. Alueella epäillään kuitenkin olevan keskimääräistä enemmän lohikaloja, joten uuden lajitteluvälikappaleen toivotaan joutuvan kovaan testiin. Nyt tuli kerralla aika monta. Satuttiin parveen. Saadaan hyvä testi. Nyt tuli se parve. Nyt on yksi. Joo. Se on ihan siinä hilpulettiin kuin näin. Menikö jo? Ei varmaan vielä. Tuli lohikala ulos. Videokuvista nähdään, kuinka osa lohikaloista poistuu troolista jo vedon aikana, mutta mitä tapahtuu, kun veto lopetetaan ja virtaus troolin sisällä lakkaa? Tulevat tuohon luukulle. Katsotaanhan mitä tapahtuu. Yksi tuli pois, kaksi tuli pois heti, kolme. Neljä, viisi. Elää nyt pysähdy. Perkele. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vieläkö tulee? 15. Tuli pois, kun höllätti. Se oli parvi. Parvi tullut nyt. Joo, eiköhän se voi nosto aloittaa. Katsotaan mitä tapahtuu. Yksi pieni alamittainen on. Nyt muuten tuli pois paljon. Ja tuli hirveästi siinä, kun mentiin yhteen. Siellä on aina. Aika virkeä. Taimen. Taimen 32 senttiä. Ei ole kuin 25. Niin kuin luulet. Haihan mitta, minä haen mitata. Paljon? 29. No niin, nyt lähdetään uimaan. Sinne mennään. Yövedeltä saatujen lupaavien tulosten jälkeen koekalastukset siirtyvät Etelä-Saimaan Liittokiven selälle, jossa muikkua pyydetään kaupallisesti. Ei ole vielä ainakaan hävinnyt paljon mitään se muikkua. Nyt alkaa niinku tulla tuota kalaa. Alkaa näkymään, mikä on todellisuus tässä. Tuolla on muuten helvetin paljon. Homman tappaleen saarta meni noita ajoa. Ei mitään. Pelkkää muikkua. Tänään käytiin vetää testiveto eteläisellä Saimaalla Liittokiven selällä ja tällä kertaa ei ollut yhtään havaintoa lohikaloista. Ainakaan ei tuossa niin vedon aikana saatu mitään havaintoja, että pitäisi videot katsoa erikseen, mutta saalis oli oikeastaan ihan puhtaasti pelkkää muikkua eikä mitään muuta. Et tosi isoja vaihteluja noissa on, että silloin kun on hyvin sopivan kokoista muikkua, niin yllättävän vähän on näissä vedoissa tullut lohikaloja. Pienemmät lohikalat, alamittaiset, niin ne on omilla alueillaan ja jos sinne menee eksyy troolin kanssa, niin siitä sitten tulee niitä aika paljon, että se on myös nähty. Toinen keskeinen koekalastuksissa selvitettävä asia on poistumisikkunan kautta menetettävän muikkusaaliin määrä. Tätä varten jokaisen testivedon jälkeen määritetään koekalastussaaliissa olevien muikkujen keskipaino. Videokuvista voidaan laskea yksittäisten pakenevien muikkujen kappalemäärä. Kun koekalastuksen kokonaismuikkusaalis on tiedossa, voidaan näin laskea menetetty suhteellinen saalisosuus.
se nyt mistä nämä lohikalat pääsee vapautumaan, niin siinä nyt on se vaara, että siitä sitten myös voi karata muikkuja, jos isompia parvia ui sitä säleikkää vasten, mutta nyt näissä suoritussa kuvauksissa ei ole ainakaan ilmennyt sitä, että se on niin pieni prosentti, että sillä ei ole mitään merkitystä kokonaismuikkusaalissa. Mutta sitä asiaa tässä nyt sitten tutkitaan varmaan ja kokeillaan monta kertaa, että millä tapaa se sitten käyttäytyy siinä. Videokuvien avulla muikkujen käyttäytymistä lajitteluvälikappaleen sisällä pystytään havainnoimaan. Vetojen alkuvaiheessa muikut painuvat tyypillisesti hyvin troolin perälle, mutta vetojen edetessä yksittäisiä muikkuja jää uimaan vastavirtaan lajitteluritilän läheisyyteen. Voimakkaan parvikäyttäytymisen seurauksena näistä kaloista voi nopeasti kasvaa lajitteluvälikappaleessa vastavirtaan uiva muikkuparvi. Kalatiheyden kasvaessa liian suureksi onnistuu yksittäisiä muikkuja pakenemaan poistumisikkunan kautta. Muikkujen pakenemista voidaan estää pienillä rakenteeseen tehdyillä parannuksilla. Keskeisiä rakenteeseen tehtyjä lisäyksiä ovat kaksi virtaavassa vedessä vapaasti heiluvaa havasta. Lajitteluritilän takana oleva havas pysyy troolia vedettäessä auki, mutta sulkeutuu vedon loputtua. Tämä estää vastavirtaan uinutta muikkuparvea uimasta suoraan lajittelupaneelin läpi. Poistumisikkunan alareunaan kiinnitetty havas puolestaan vaikeuttaa ritilää kohti ajautuvien muikkujen pakenemista vedon aikana ikkunasta. Siinä vaiheessa, kun löydettiin sellainen tekninen ratkaisu, jolla nämä lohikalat saadaan ulos muikkutroolista, me alettiin tekemään toistuvia testivetoja, joiden tarkoituksena oli todentaa tämä lohikalojen selektioprosentti ja tässä yhteydessä menetettävän muikkusaaliin määrä. Ja tässä vaiheessa meille alkoi tulla sitten vastoinkäymisiä ja ongelmia, jotka eivät enää liittyneet tähän käsillä olevan ongelman itsensä. Kehitystyön ollessa parhaassa vauhdissa hanke joutui sabotaasin kohteeksi. Useita ennalta aikataulutettuja koekalastusjaksoja jouduttiin perumaan kalastusaluksiin kohdistuneen ilkivallan vuoksi. Lisäksi moni jo alkanut koekalastuspäivä keskeytyi ilkivallan aiheuttamaan moottorivikaan. Lopulta myös itse testipyydys tuhottiin. Vastoinkäymisistä huolimatta kehitystyötä jatkettiin. Vappala ei ole vetopea, eli nyt nähdään niille kameroille pitäisi vastata tässä ajatuksia nyt. Siis mietti, että yksi, jos ajatat, että yksi olisi täällä kuvaamassa tuonne päin, että yksi tulee tähän päälle kuvaamaan tuolla suoraan, että yksi on tuolla ritilällä kuvaamassa tuota ikkunaa jotenkin. Me kato, tästä kun lähdetään, niin me joudaan nostoon vasta, kun tullaan hyvää lempimmällä kohdalla. Tuossa välikössä ei voi nostaa. Onko siinä pakko nostava, voitko se tota? Voihan me joukka mihin asti, mutta niin tavallaan, että niin. Meidän pitää ajoa tuonne niin vähintään niin, 45 niin. Minuuttia, niin kuin voidaan nostaa. Niin, kyllä, kyllä. Joo, no, se on silleen, että se on. All right, se olisi. Toi on nyt valmis. Apo, se onnistui. Se meni sisään. Videomateriaalin lisääntyessä vahvistui käsitys lajitteluvälikappaleen toimintaan liittyvistä tekijöistä. Muikkusaalistappion minimoimiseksi tärkeintä on estää muikkujen parveutuminen. Tämä on mahdollista lisäämällä välikappaleen läpi virtaavan veden määrää. Myös poistumisikkunan kautta sisään tulevan virtauksen lisääminen vaikeuttaa muikkujen pakenemista. Osa lajitteluvälikappaleeseen joutuneista järvilohista ja taimenista poistuu pyydyksestä nopeasti. Osa kaloista taas jää uimaan lajittelusäleikön etupuolelle ja syömään virran mukana tulevia muikkuja. Tämä taimen ei kiirehdi pois troolista niin kauan kuin ilmasta lounasta on tarjolla. Troolin sisälle joutunut suurikokoinen kuha keskeyttää kuitenkin taimenen aterioinnin. Taimen katsoo parhaaksi poistua paikalta. Valtaosa lohikaloista poistuu troolista viimeistään silloin, kun veto lopetetaan ja virtaus lakkaa.
Kalojen on mahdollista poistua troolista vielä pyydyksen nostovaiheessakin. Muut suurempikokoiset sivusaalina saatavat kalalajit, kuten kuha ja lahna, eivät lohikalojen tavoin osaa käyttää poistumisikkunaa. Näitä lajeja varten lajitteluvälikappaleeseen täytyy lisätä erillinen keräyspussi. Koekalastuksessa saatiin havainto yhteensä yli 200 lohikalasta, joista noin 90% ui ulos troolista itse ennen pyydyksen nostamista vedestä. Samaan aikaan muikkusaalista menetettiin tämän poistumisikkunan kautta noin 1-6%. Ja tämä menetettävän muikkusaalin määrä on sellainen asia, johon voidaan tulevaisuudessa varmasti vaikuttaa, kun opitaan tuntemaan siihen vaikuttavat ilmiöt nykyistä paremmin. Silloin kun Metsähallitus tuli mukaan tähän hankkeeseen, tiesin, että mahdollisuudet hyvään lopputulokseen on olemassa, mutta en olisi toisaalta uskonut, että näin hyvin hankkeen aikana tämä valikointiseleikkö saadaan pelaamaan. Jos voidaan todeta, että lähes kaikki lohikalat kuivat itse pyydyksestä ulos ennen kuin ne ajautuvat edes tähän valikointiseleikköä vasten, niin se on äärimmäisen hyvä tulos. Samassa yhteydessä muikkusaaliin tappiot johtuen tästä valikointipaneelin edessä olevasta pakoaukosta on niin pieniä, mitkä ne tällä hetkellä on, niin tulokset on varsin loistavia. Ja jos ajatellaan kokonaisuutta eri pyyntimuotoja, niin missään pyyntimuodossa tällä hetkellä ei voida sanota olevan semmoista vaikutusta kuin tälle troolilla, missä on valikointipaneeli, että noin paljon lohikaloista esimerkiksi ui pois sieltä tai on joutumatta itse pyydykseen. Myös työryhmässä mukana ollut Etelä-Ruotsissa vaikuttava palkittu selektiivisten pyydysmenetelmien asiantuntija on vakuuttunut hankkeen tuloksista. Globalt sett, om man tittar på de selektiva metoder som har utvecklats under de senaste 20, kanske till och med 30 åren, så brukar de bygga på ett rätt mekaniskt sätt att selektera. Det vill säga att det finns rist eller gallar som då fysiskt styr en del av fångsten ut ur trålen. Det som i det här fallet, i det här projektet är utmärkande är ju egentligen att bygger ju metoden på att man bara erbjuder en chans för fisken att frivilligt simma ut ur trålen. Och det bedömer jag i dagsläget är helt någonting nytt och ett pilotprojekt i sitt slag. Är det här också väldigt nytt att man jobbar med yrkesfisket och selektering i insjöförhållanden. Så att egentligen så är det frågan om att hur motiverad är fiskaren. Det gäller ju verkligen att ta fram de här frågorna, frågeställningarna som motiverar fiskaren att involveras i processen. Ei siinä säleikössä mitään, kun se vaan ei rajoita millään tavoin roolin käyttöä, niin kuin teknistä käyttöä, eli se nousee rummulle aivan samalla lailla kuin semmoinen rooli, missä ei ole tätä säleikkaa. Että niin kuin nyt on nähty, niin se kyllä hyvin tuon lohikala vapauttaa. Että se periaate kyllä toimii. Kaikkihan epäilee sitä, mutta aika näyttää, kuin se sitten saataisiin toimimaan ihan viimeisen päälle. Totta kai tuntia pitää vetää paljon ja kokeiluja tehdä ennen kuin se on niin kuin yleiseen jakeluun. Sitä nyt voi kellekään ruveta sitten kauppaamaan varmaan. Että säleikkössähän toimimaan näinkin hyvin, niin lähinnä sitten vetää Saimaan alueella sellaisia paikkoja, mihin uskotaan ja on tutkimustietoa, missä niitä kaloja, istukkaita ja lohia enemmän vaeltaa, ja siellä kokeille ja lähtiin niin kuin siltä pohjalta viemään sen tarpeen mukaan. Kyllähän se haittaa jollain muotoa kalastusta, mutta ehkä se ei mikään kynnyskysymys ole. Tässä säleikköhommassa, että ne vapautuu kaikki, myös mittakalat siitä, niin sillä ei ole taloudellista merkitystä meille. Se sopii meille hyvin. Jos minulla tarvii lohta, sammia voi käydä kaupasta ostamassa. Ja kun syö kalaa juurikaan, niin minulla se ei niinku muuta kuin eilen pakosti muikkukeittoa joutui syömään. Et me ei ole yhtään kappaletta ikinä myyty.
Se on ihan varma, että meidän kaloja ei ole kenenkään tiskissä ollut. Me ainakin toivottaisiin, että se troolikalastus voisi jatkua. Siihen kohdistuu välillä kritiikkiä, joka lähtee tietysti siitä, että nyt samanaikaisesti yritetään saada jotain tolkkua hän Saimaan lohikala tilanteeseen, mikä on aika hälyttävä. Ja troolikalastuksella on oma osuus tietenkin, että sen takia on erittäin niin kuin tervetullutta, että tähän niin kuin yritetään puuttua ja tämmöisellä teknisellä ratkaisulla tätä kuolleisuutta niin kuin toivottavasti merkitsevästi pienentää, koska me toivottaisiin, että tämä muikun troolikalastus nimenomaan voisi jatkuu. Mikäli tämmöinen lajittelusäleikkö trooliin onnistuu sillä tavalla, että siitä todettavasti ja riittävästi lohikalat pääsevät oma-aloitteisesti pois ja lohikalojen meno troolin perälle estyy, kuitenkaan vähentämättä muikkusaaliita liikaa, niin tämmöistä voitaisiin myöskin harkita ihan lupaehtoina näihin esimerkiksi valtionvesien troolilupiin. Silloin sillä on tietenkin kaiken A ja O, että pyydystyyppi toimii, lohikalat todellakin pääsee pois sieltä ja myöskään tälle kalastajayrittäjälle ei tule liikaa tulonmenetystä tämän säleikön takia. Kompromisseja pitää tehdä ja se on tätä päivää, että pyydysteknisillä ratkaisuilla ohjataan myöskin kalastusta.